terve kaikille. Meillä on tänne juhlapäivä. Syntymäpäivä. Minä olen tänä päivänä 40 vuotta nuori. Meinasin laittaa karjalaisen jo ilmoituksen, jotta en juhli merkkipäivääni. Olen matkoilla. On perhana se unohtu. Vuosi sitten minä olin tänä päivänä tässä samassa paikassa Arvin kanssa syntymäpäivää viettämässä. Ja sitä edellisenä vuonna oli Herkon kanssa Röksessä poltin ison tervaskannan, että tänne on aika ujo nämä tulet verrattuna noihin kahteen edelliseen kertaan. Arvelinpa viettää tässä vähän aikaa tänne ihan keskenneen rauhoittu. Juoksuttelin Herkkoa aamulla tuossa pikkusen alkaa tuota rajulaisesti lunta isollekin koiralle tulla maastossa moniin paikoin. Ja eikä ollut kyllä hirviäkkä, niin ei haakuteltu. Näette, yritin eilen pyytteen Masin kanssa, vaan se meni ihan lekkeriksi. Pimmee tulloa niin aikaisin, jotta ei ollut ihmetä. Ei jäänyt paljon kerrottavaa sitä. Tarvitsin vielä käydä pikkusen ahmolle viimeistä joulutervehyksiä tuonne muastoon. Ja käyn pari riistakameraa vähän kortit tuossa. Ja eiköhän tästä sitten joo tänne pihaa. Minulla on tänä päivänä ystäväni Aapo Söderin tarjoama juhla lounas. Tämmönen. Terveisiä Aapolle. Katsellaan miten herkullinen eväs tämä on. En ole nähnyt kenenkään mun kuin Pasi Viheraho ja Markuksen syövän tuota. Niin joo, ja Jesse Pynnösen, sehän oli kaikkein suurin se Jessen suoritus. Niin, niihin on pelkästään nähnyt tuota syövän ihan niinku kunnialla, niin katsellaan miten tämä miulla onnistuu. Monet sanoo miulle, että minä on semmonen viemäri, että minun kulma kannattaa kokkella tuota. Vähän luulen, että saattaa tiukkaa tehdä. Ja pahain pikkusen puita, niin availlaan sen jälkeen tuu purkki ja jutellaan muuta mukaan vaan sitten. Kämmäsin tuon alun vähän tuossa. Laitoin olevinnan tuon kameran tallentamaan ja eihän se tallentanut. Tuo purkin avoaminen oli semmonen spektakkeli kyllä. Semmonen aika kova paine oli purkissa kyllä. Ruiskatin vähän joka suuntaan. En tiedä. Haju on semmonen niinku minkin kusi. Aika lähellä on tää semmonen pistävä, vastenmielinen. Rehellisesti jos sanottaa, niin en ole vastaavanlaista haistana kyllä. On niin vinkkejä, on kyllä. Kalahan sinällään näyttää ihan kalalta, mutta sitkeetä on kyllä perhana. Sitkeetä on kyllä. Pitääkö tuohon tuo kirves ottaa kaveriksi, että se pitämään poikki. No. Eikä se auta, kun luontonima karkaisiin ja puosun alla parkaisiin. Vai miten se junnu laulo? Testattaanpa. Maku on ensi alku lähestulukko yhtä paha, mikä haju oikein polttaa kielen vielä. Tunto lähtee suusta. En oikein tiedä miten tätä pitäisi syö, kun niin helkkarin sitkeitä on nää ruodot.
On tää kyllä ihan mahdottoman pahan makustahan tämä. Mahdottoman pahan makustahan tämä kyllä on. Mutta en oo vielä oksentunut, 2 palloa on sun jo syötty. Tuossa äsken katkesi tuo tallennus. Loppu oli tuo virta vähän vähissä tuossa kamerassa vähän. On tää 400 rammoa tätä pikkusen liikkoa yrittää kerrallaan syödä. Sanotaan sille, että jos mie 2 palloa vielä pysty oksentamatta syömään, niin enköhän mie oo läpässyt tämän kokkeen. Tässä saattaa tulla grillattua Turusta samalla, kun tuo kiänttyy tuo tuli tänne päin. Tosissani on kyllä melekosta. Mie on perhana. Kiänny. Mukavaan, kun tuul öyhättelee tuolta päin. Mie on häpässyt ihteni monella tavalla. Mie on purettanut ihteni niätällä ja supikoiralla ja karhu on hyökynyt. Sen on onnistunut väistämään, ja se on hirveästi jännittynyt, mutta tässä kohtaa tuntuu kyllä, että olenkohan kohdannut voittajani, että on ottanut joskus OC-sumutteen testannut ja on altistana itseni tuolla töissä tuolle sähkölammattimelle, eli taserille. Ja se taseri ei kyllä tuntunut miltään, se ei kestänyt kuin 5 sekuntia, mutta tämä on nyt on kyllä ylitse kaiken. Pistet tämmöstä reilumi palaa kerrallaan suuhun ja kokeilla. On vähän niinku avaanto meni, niin semmonen pitää pikkusen kerätä rohkeutta ensin. Tässä taputtaa antautumisen merkiksi. Puhennissa on. Ei mä en annu mitään tunnet sitä hommasta. No, järkkäri 4 kertaa katkas tuon tallentamisen, niin 4 palloa on sun jo syötty sitä, enpä tieny. Täytyy sanoa, että taseri ei tosissaan tuntunut miltään tähän verrattuna, että tää on kyllä tää on rajumpia kokemuksia tähän mennessä, mutta yritän vielä 2 palloa syvettä niin, että minä oikeesti nielen tätä, että on tää kyllä tuo oksennusrefleksi, niin se on ihmisillä, se on semmonen selvästi luontainen semmonen suojamekanismi, ja se sanoi, että elä tuota laita ennen suuhun, vaan kyllä minä vielä 2 palloa laitan. 2 palloa vielä laitan niin niätti, että kyllä se hullu nielee sitä. Puolipurkkiin riittää kyllä tätä, ei ole näläkä ennen, syönpäs vielä vähän. On. Karu on kyllä törky. Pistä tähän samaan tien vielä pikkasen lisseen. On näin. Melko hankalia syödä nämä ruodot tässä. Tää olisi pitänyt tää syöminen tehdä tuolla kopilla, niin olisi ollut ahmoille enemmän illan tästä varmaan kuin miulle. Ne tuskin tästä on jo välittää käymisestä vaan. Ei. Karu on kokemus. On.
Ei tätä pure, mutta... Ei tätä pure, mutta kyllä niin. On tää kyllä... On tää kyllä... Niin karun makuus, että... En tiedä. Nää on hankalia. Muistatteko se Mad Cookin jakso, missä ne sanoi, että mikä niitä ruotsalaisia vaivaa, niin nää esitän kyllä ihan saman kysymyksen. Joko teille kelepaa tää minun esitys? Vai vieläkö syö yhden palasen? No voi minä yhden syy. Sanottanko, jotta 40-vuotispäivässä voisi viettää monella muullekin tappo kuin tiellä. Tulla tänne korpeen syömään ruotsalaista hapasilakkaa, mikä ei minun käsittääkseni kyllä sovellu minkään näköisen ihmisen ravinnoksi, mutta... Vai. Otetaan vielä tuosta tuo. Tämä on sitten viimeinen. Jos vaikka minä sen kestämään suona, minä kestämään noin. Huhhuhuh. Siellä se kahtelulla on. 5000 euron järjestelmäkameran paketti, että mitä helvettiä tuon jätkä tekköön. Jää kun iätä kohti. Tähän minä lopetan. Tähän tottuu. On raju tavara. Sanotaan 5/5 karuudessaan. Ottaen samalla tavalla kuin se sähkölammatin altistuksen jälkeen, että kyllähän sen kerran kokkeella, vaan toista kertaa en kokkele. Joku viisas oli silloin sanonut siitä, että eka kerta mennyt uteliaisuuden piikkiin, mutta toinen kerta on sulla tyhmyyttä ja suurströmmingen. Mä oon sanonut, että selätin kyllä suurströmmingin. Oksentanut, en kerrottukaan melkein puolipurkkiin syön, että nälkä lähti. Joo. Näihin tunnelmiin. Toivotan kaikille hauskaa joulua ja jos ei sitä ennen nähdä ja en sua mitään video, joka sattuu tässä viimeisenä päivinä, niin kiitos Aapolle ennen kaikkea. Oli raju kokemus kyllä. Kiitoksia paljon herkullisista tuliaisista. Astan kaikki metäytyskanavat ja erästelykanavat tähän samaan kokkeeseen kyllä. En ole montoa nähnyt, ketkä videolla tätä oksentamatta syöpi. Mutta miltä se taisi onnistua. Vähän viemään tuo viimeiseen, niin tulee ahman ruuaksi ja se saattaa olla kiitollisempi tästä. Palauttaa asiaa. Joku mukavama aihe merkeissä seuraavan kerran. Kiitoksia kaikille, ketkä olette katsonut. Muistakaa tilata kanavaa, tykätkee, kommentoikkee. Käykkee Facebookissa tykkäämässä erä- ja luontokuvauksesta. Siellä ei ole tämmösiä juttuja. Ja ollaan kuulolla. Mutta pahi on takanapäin. Kiitos kaikille katsojille. Moro Jens.